Pojat tulkaa meille vaan, nähdään kuka voittaa. Vaikka veikkaan kyllä, että aamun asti saatte koittaa. Mulla ennätys on koko tämän korttelin. Muuten speedaa vaikka rikki se nyt saataiskin. On meillä Pokemon kuume ja me kerätään kaikki. On meillä Pokemon kuume ja aina videot soi. On meillä Pokemon kuume ja aina videot soi. Mä pidän puhelimen auki vielä kun on yö. Siis pelaa kanssa mun, vaik se alkuun meiltä syö. Ota vähän hiljempaa, nyt alkaa hurrua jo linssi. Onhan kova matsi tää kun ohi meni Stranger Thingsi. No mahkuja ei os tässä Elevenilläkään. Mehän tässä mestareiksi kyllä.